Kyllä se on hemmetin kivaa ensimmäisen koulupäivän jälkeen lähteä vesisateessa pois. No, onneksi jotkut joutuu olemaan pidempään koulussa tänään kuin minä. On kyllä nyt pikkasen ikävä homma. Ei tässä varmaan paljon ole vaihtoehtoa. Ai että, ihana vesisade. Siis, no, onneksi tänään on torstai, kun sataa, niin lauantaina miittipäivänä ei ehkä sada. Tuli tässä taas pari ihan kivaa päivää tossa. No en tiedä, viittikö tällä kelillä käydä motoneetista hakee uuden renkaan, kun en viittis motorille lähteä, kun edessä on vähän huonosti pintaa tossa kummissa. Ja se on vakio rengas, että se on märällä säällä oikeasti sellainen, että täytyy niinku olla tosi varovainen, kun se venä lähtee alta, kun se on ihan surkee toi V-rubberi tossa edessä. Mä käyn motonetista varmaan nyt matkalla hakemassa Misukan ja lyön sen alle tossa, kun ei oo aikaa, mutta vähän vaan jännittää, että saakohan sitä pomppaamaan Vanteelle käsipumpulla. Pitää varmaan koulussa hienonakin päivänä alkaa säilyttää toisia ajokamoja siellä kaapissa tai jotakin. Meillä on ihan hyvät kaapit tuolla. Tuolla tosiaan, kun mä oon kaksoistutkinnossa, niin mä oon aina perjantaisin lukiolla. Ja tiistaisin lukiotunnit on tuolla meidän koululla, niin mä oon yritetty saada ne sinne meidän koulun ne periaatteetkin, kun me ei oikein tykätä käydä siellä lukiolla, kun se on vähän just... Siellä ei esim. Ole näitä pukuhuonetiloja ollenkaan, ja se on muutenkin vähän omituinen se Pirkkalan lukio. En suosittele. Oli kuitenkin ensimmäinen koulupäivä takana taas. Oltiinko me 5 tuntia siellä? Ihan ok. Kyllä se edellinen tai ensimmäinen vuosi meni nopeasti, niin me toivottavasti tääkin menisi. Että... Ja se varmaan tällä Hondalla tekee vielä kiihytellä koko ajan ja sitten taas hidastaa ja kiihyttää, kun toi on niin ihanat noi äänet, mitkä tosta putkesta lähtee. Nää liikenneympyrät oikeesti kuumottaa tällä eturenkaalla, kun siis se on niinku kerran veinannut riistäyksessä lähtee alta etupää, kun no niin surkee toi kummi. Ai että. Mun tuurilla nyt tulee sit se ensimmäinen poliisipysäys. Hyvin menee. No kyllä täällä ainakin suoraan pääsee, en tiedä sitten noista mutkista. Pitäisikö sitä mennä nyt motorin kautta? Vink vink. En mä tiedä, että onko tää kiellettyä kuskata rengasta tälleen. Mä nyt tiedä, haittaako tää mun ajamista mitenkään. Oho, veinas lähtee taas keulaa alta. Siis toi on aivan surkea toi vakiorengas. Se on V-rubber, niinku malliltaan. Tai merkiltään, en tiedä. Mutta aivan surkea. Ja se on näissä kromeissa vakiorenkaina. Ja taakse on vaihtu Deli. Ja nyt eteen tulee Michelini. Niin pitäis varmaan taaksekin lyödä Misukka sitten. Se on sellainen satasen keissi, mutta on se nyt vielä halpa. Kun esim. Apikkaan yksi rengas maksaa sen satasen. Ja tähän saat 2. Kyllä kun katsoo hyllyssä niitä delirenkaita ja nyt... Tulipa toi muuten läheltä tuo pakettiauto. Kun katsoo niitä delirenkaita ja nyt tätä Michelinia, niin kyllä niissä oli oikeasti aika iso ero. Kyllä se huomasi, että minkä takia Misukka on 10 kalliimpi. Ja mun mielestä hengestään se 10 € on ihan vörtti, että... Kestää varmasti pidempään ja pito on varmasti paljon parempi märällä. Tällä nykyisellä eturenkaalla pito on tosi huono, jos mä nyt tästä löysin lämän tiskiin, niin mä olisin varmaan nuri. Tässä on tää Tampereen keulintasuora, ei kun siis Pirkkahallin bomberointisuora. Tai sitten ei. Ja toi rengas vaan pyörii tossa. Aha, mitähän nyt tapahtuu? Oho. Mitähän nyt kävi? Ui jumo, mä pelästyin. Toi olikin vaan vetänyt tappokatkat ihan pois päältä. Oi hemmetti, siis... Tiedättekö te ton tunteen, kun... Siis, oi ei juman... Oi... Oh. Siis pikkasen mä pelästyin ihan oikeesti. Takarengas lyö lukkoon, sammuu yhtäkkiä, ei vastaa kaasuun. Kyllä tosta tappokatkaisijasta on tosi paljon hyötyä meinaa. Tulee tässä tää säännöllinen kuntoilu, kun sydänkohtauksia saadessa. Mulla on oikeesti hyppäs sydän kurkkuun, kun mä tiedän, että vehkää vähän laihalla. Että sit nytkö siihen tuli se reikä mäntään, mutta ei se nyt liian laihallakään. No, ja taas.
Se nyt katkaisee sen koko ajan. En tiedä minkälainen homma on krumin vaihtaa rengas, että onko aivan kamala vai aivan todella kamala. Mutta on kyllä ihan siistin näköinen gummi ja siihenhän se istuu. On kyllä paljon parempi varmasti kuin tuo edellinen. Mikä tää on? Michelin City Grip. Juu.